meillä on nämä niin kuin konsolit, joka me pelataan yhdessä niin kuin nuorten kanssa ja on meillä niin kuin vähän pelejä, joka me pelataan ja me puhutaan niistä aika paljon. Meillä on pelikerho ja sitä kautta sitten näitä digitaalisia pelejä. Pelit saa heidät niin kuin innostumaan asioista ja sitä kautta käymään talolla ja kohtaamaan ohjaajia ja muita nuoria. Sillä tavalla erittäin positiivisia nyt, koska me oltiin mukana esimerkiksi PlayStation-verkkoturnauksessa, sitten NHL ja FIFA, ja varsinkin FIFA tuotti aivan uskomattoman fiiliksen, katto repeää efektin. Pelaaminen on semmoinen helppo yhteinen tekeminen, millä saa kontaktin nuoriin, ja sitä kautta pystyy tarjoamaan niille nuorille onnistumisen kokemuksia. Tällä me ehkäistään syrjäytymistä. Nämä nuoret, ketä pelaa siellä pimeässä, omassa huoneessa monta tuntia putkeen, niin saadaan kaivettua tosiaan tämmöiseen konkreettiseen paikkaan pelaamaan kimpassa ja tapaamaan samanhenkisiä kavereita, luomaan kaverisuhteita, tästä sosiaalista yhteisöllistä toimintaa. Verkostoitumista samanhenkisten nuorten kanssa, samoista asioista kiinnostuneiden nuorten kanssa ja mahdollisesti opettaa myös sosiaalisia taitoja. Hauskan pito ajan vietä. Se on se suuri syy siellä nutalla. Kyllä se edelleen on se syrjäytyminen siinä, se ja yhteisöllisyys ja uudet kaverit ja oppiminen. Varsinkin kun pelataan niin kuin livellä paikan päällä, niin siinä tulee sellainen me-fiilistä, saadaan hyvin herkästi, siitä tulee todella hyvä juttu. Ja todellakin niin sitten se on ihan sama, onko se Pena Kalle vai kuka tahansa siinä pelaa, niin sitä ollaan siinä paikassa kavereita ja tsempataan yhdessä, jos pelataan esimerkiksi joukkueena. Mun mielestä digitaalisia pelejä pitäisi ehdottomasti hyödyntää. Et siellä on paljon semmosia pelejä, missä on liikuntaa, siellä on tämmöistä niin kuin oppimista. Et se ei aina tarkoita sitä, että meillä on näitä räiskintäpelejä tai tämmöisiä pelejä, mistä heti nousee karvat pystyyn. Me ollaan mietitty niin kuin peli-iltoja ja niin kuin, näyttää nuorelle, että, niin kuin, että ei ole vaan tämä Call of Duty tai tämä räiskintäpeli olemassa, vaan on monia eri niin kuin liikuntapelejä tai niin kuin sosiaalinen tai roolipelejä. Tai näyttää niille, että tässä on niin kuin oikeasti mahdollisuus niin kuin käyttää vaikka kuinka paljon. Erilaiset liigat ja turnaukset on semmoisia juttuja, milloin siitä tulee isompi kokonaisuus ja pelitalon järkkäämät kansallinen FIFA-liiga ja kansallinen NHL-liiga oli tosi hyviä esimerkkejä tämmöisestä. Valitettavaa on usein ne koneet ovat niin kuin tämmöiseen toimintaan vähän heikkotasoisia. Siellä pyörii justiin netti ja ehkä justiin YouTube-video, mutta ei sitten kuitenkaan enää mitkään vähänkään paremmat pelit. Se rajat, että mä tiedän, kuinka paljon mä saan käyttää Facebookia tai peliä, niin se on ollut se vaikea. Ja sitten on totta kai, kun meillä ei ole niinku aina varaa uusiin tekniikoihin ja meillä ei ole varaa niinku uusia pelejä koko ajan, niin on se niinku vähän jää takana koko ajan. Kyllä nekin varmaan alkaa olla enemmän sitä arkipäivää, että kun ennen oli se, että oli se pleikkari ja sitten oli bilis. Niin nykyään tosiaan meillä on edelleen biilis, aika hyvä pöytä onkin, mutta sitten meillä on se 5 konsolia ja nyt ne 10 konetta. Niin leikkimielinen kilpailutoiminta eri nuorisotoimien kesken Suomen laajuisesti, mahdollisesti jopa niin kuin isommassa mittakaavassa maitten kesken eri pelejen välisiä joukkueturnauksia. Ongelma ehkä ennen tällä hetkellä on se, että miten me saadaan tytöt tähän touhuun niin kuin mukaan, koska se on ihan nyt meillä. Sanotaan, pelikoneiden käyttö on varmaan 90% poikia. Tämmöiset kansalliset pleikkarilla netissä pelattavat liigat lisääntyy. Tytöt on tullut mukaan tähän toimintaan koko ajan enemmän ja enemmän. Varsinkin tämmöiset jutut kuin Xboxilla, toi Kinect, eli se liikkeen tunnistusjuttu, niin se on ollut meillä Malmin kartanossa suosittu tyttöjen keskuudessa. Sen parissa voi helposti järkeä erilaisia teemailtoja. Se kasvaa ja niin kuin se voi olla, että se niin kuin kohto niin iso, että se on isompi kuin mitä meidän niin kuin työvoimaa siellä nuorisotalossa, niin sitten se on enemmän hyöty, jos me ollaan siellä pelin sisällä kuin ollaan vaan siellä nuorisotalossa. Ihan varmasti kaikenlainen digitaalinen pelaaminen tulee lisääntymään nuorisotyössä.